Saint Olavsloppet, maantieviesti, Ruotsin Östersundista Norjan Trondheimiin, tai päinvastoin toisena vuonna tässä tämän videon aihe. 23.6.2004 Tommi Ekblom, kestävyysjuoksun lajipäällikkö, lähetti sähköpostia Hotmailin tilille. Hyvä urheilija, sinut on valittu Suomen joukkueeseen edustajaksi Saint Olavsloppettiin, joka juostaan nelipäiväisenä viestinä Ruotsin tosen Östersundista Norjan Trondheimiin. 7.–10. päivä heinäkuuta oli silloin se kilpailuajankohta, ja katsoin tota vanhaa kalenteria, niin mä olin siinä Forssassa juossut sitä ennen. Ilmeisesti se oli niin kuin näyttönä omalta osalta riittävän hyvä, että tuli valituksi sinne joukkueeseen. Siellä on aikaisemmin ollut muun muassa Vaajakosken kuohun juoksijoita 2003 ja sitten nyt me olin 2004. Sitten Teivo Steijers muun muassa on järjestänyt sitä, tai on myös käynyt siellä, ja Teivo Steijersin nettisivuilta kyllä löytyy vanhaa tietoa, mutta tosiaan kyseessä oli tämmöinen, niin kuin tässä Tommi kirjoittaa, että on epävirallinen Pohjoismaiden mestaruuskilpailu maantieviestissä, niin sen tyyppinen maantieviestikisa, ja osuuksien pituudet vaihtelee 4 kilometristä puolimaratoniin, ja yhteismatka tosiaan 332 kilometriä, osuuksia yhteensä 32, ja 4 päivää kesti tämä kisa. Ja jokaisella tulee olla vähintään 2 osuutta, useimmilla 3. Muistaakseni se pisin yhteispituus sääntöjen mukaan sai olla sen maratonin verran. Ja tosiaan kun lähdetään Ruotsin puolelta tässä tapauksessa, niin juoksemaan sinne Norjan puolelle, niin siinä onko ne skandit, vuoret siinä välissä, noustaan eikä sitten laskeudutaan sinne Norjan rannikolle Trondheimiin, niin tämän tyyppinen kisa oli kyseessä, ja Tommi täällä kehottaa, että voi hieman valmistautua niihin tähän kisaan vetämällä muutama treenimäkisessä maastossa. Nettisivut löytyy täältä edelleen ja näin poispäin. Käydään läpi tuota, ketä joukkueessa silloin 2004 tosiaan oli. Vesa Ervervi kapteeni, Toni Paunonen, Miika Takala, Juha Helsten, Mikko Virta ei ollut, vaan siinä tämä tulee kohta nimi mieleen, niin tuli tilalle. Arto Yläkotola, Juha Vesala, Teppo Syrjälä, Konstantin Kutilainen, Marko Vaittinen ja Kimmo Lassila. Ja Michel Schmidt oli sitten joukkueen johtaja, kova tsemppaaja. Mutta tosiaan Vesa Erojärvi ja tuo Marko Vaittinen oli ykköstykit siinä joukkueessa sillä kertaa. Ja keksin tehdä videon tästä kisasta sen perusteella, että mulla on aika paljon tätä valokuvia otettuna digikameralla juoksusta. Videota ei juurikaan, ehkä ihan yksi klippi vaan. Mutta rupesin miettimään, että miten ne kisat mahtoi mennä tai minkälaisia tuloksia tuli tai ketä siellä oli, niin ajattelin tosiaan fiilistelymielessä käydä kisaa läpi. Pistän tähän vähän noita kuvia sitten tähän päälle, ja kaapista löytyi tämmöinen vanha paita. Ehkä joku julistekin on olemassa, mutta 2004 oli tosiaan tämä juoksukilpailu. Vielä harjoituspäiväkirjan mukaan, niin tosiaan olin Forssassa juossut sen puolikkaan, tuli valituksi kisään sen perusteella. Sitten itse asiassa 4 päivää siitä niin juoksin Harjulla 800 metriä 2.00.82, mikä oli melkein oma ennätys, että kulki kyllä kasikin ihan hyvin puolimaratonin jälkeen. Mutta matkustus oli sinne Ruotsiin varmaan lentämällä, ja sitten ensimmäinen kilpailu oli tässä on mun osuus ollut toi 15.8. Muistan, että Trondheimista lähdettiin, ja Erojärven Vesa juoksi ekan osuuden, ja se oli silloin puolimaratonin mittainen. Tarkkaan ei ole tietoa, onko ne muuttunut paljon ne osuusajat.
ne osuuden pituudet ja näin poispäin, mutta itsellä oli tuo 9,5 kilsaa, ei 15, tässä on 10,5 eka, sitten yksi välipäivä, sitten, se, heti seuraavana oli 15,8 ja sitten oli yksi välipäivä, Levangerissa oli silloin sitten toi kolmas yö ja sitten, sitten oli vielä 9,5 Trondheimissa sunnuntaina maalissa. Ja tulosten mukaan ilmeisesti oltiin toisia siten, että Norja voitti ja Ruotsi oli sitten kolmas, eli Ruotsi voitettiin, se oli ihan hyvä. Hyvä juttu. Ja täällä Kuuhun sivulla oli maininta, että Herrasen Jaakko oli muun muassa juoksussa ja Suomi hävisi voittajalle Norjan joukkoille 4,5 minuuttia. Joka tapauksessa kisa oli mukava tässä 4 päivän aikana, 3 kisaa, yhteispituus itsellä joku 30 kilsaa. Kunto nousi hyvin ja sitten 2004 tein hyvin hyviä tuloksia radalla Kalevan kisoissa muun muassa onnistui ja kunto nousi sitten sen kisan aikana. Täys ylläpito oli, ruuat, autossa paljon istumista, mutta juoksua tosiaan koko 4 päivää ja muistan tämmöisen, että jossain vaiheessa esimerkiksi Marko Vaittinen tuli juoksuun ekan tai toisen päivän jälkeen, oli semmoinen meidän ykköstykki ja tosiaan aika hyvin taisteltiin Norjaa vastaan. Taisi Norja pikkasen olla edellä, jossain vaiheessa oltiin melkein tasoissakin, mutta sitten taas Jari Jaakkola oli tämä yksi, joka tuli jonkun tilalle kuitenkin, tämä yksi Suomen joukkueen jäsen vielä. Mutta tosiaan hyvin taisteltiin ja siellä oli varmaan Ruotsin parhaita ja Suomen parhaita juoksukisassa mukana. Norjan Trondheimissa sitten sunnuntaina oli se maaliin tulo ja tässä on jotakin torikuvia ja tämmöisiä niin itselle laittaa, mutta 2004, eli ei ihan vielä 20 vuotta kulunut tapahtumasta, mutta aika kauan aikaa, niin ajattelin, että vähän fiilistelen ja muistelen tämmöistä maantieviestikisaa. Netistä löytyy saintoollasloppet.no sivut. Täällä on jotakin tietoa. Tämä logo näkyy tässä, eli tämmöinen viestinauha taisi olla se, mitä nauhaa kuljeteltiin. On norjankieliset ilmeisesti sivut. Täällä ei hirveästi ole tuloksia. Niin kuin tästä näkyy, niin on vaan 2017 vuodesta. Facebookissa tapahtuma on, tämäkin on ilmeisesti norjan kielellä. Sitten Wikipediasta löytyy tieto, että 4-päiväinen maantieviesti kyseessä. Ja sitten kilpailu on perustettu 1988 ja nimi tulee Norjan kuninkaalle Olav Pyhimyksestä. Okei, kuninkaasta, joka hallitsi vuosina 1015-1028. Mutta tosiaan 333 kilsaa pitkä ja 32 osuutta. Tuloksia löytyy joitakin täältä EQ-timing-sivuilta. Koitin näitä vähän katella, mutta nämä on melko uusia. Teivo Steijersin sivuilta löytyy, että siellä on 1990 ekan kerran oltu. Teivo on ollut siellä 9 silloin. Sitten 96 me kävivät siellä ja silloin tuli voitto. Ja sitten 2001 Teivon joukko lähti edustamaan Suomea maajoukkuesarjassa, mutta vaikea on seurajoukkueella sellaisella pärjätä pontevasta yrityksestä huolimatta. 2002 Suomi sai jo joukkueen kasaan, joten Teivon joukkue kamppaili taas seurajoukkuesarjassa. Sitten täällä on tietoa, sama mitä on käyty, että maantieviesti on kyseessä ja vaihtelee nämä pituudet. Ja siinä on niin kuin 4 sarjaa ollut, kilpasarjat miehille ja naisille, kuntosarjat sekä sekajoukkue. Tämä on kohtuu vanha nettisivun, täällä lukee, että nyt temin lisäksi on tullut maajoukkuesarja, eliittisarja vapaasti koottaville joukkueille.
joukkueelle. Tämän mukaan olisi suuri kansanjuhla, on lehdistöä ja radiossa tätä tapahtumaa pidetään, jopa Ruotsin televisio kuvaa. En muista silloin 2004, että oliko muuta, mutta ainakin siinä helikopteri pörräs siinä ihan loppuvaiheessa. Siinä reitin varrella on ihmisiä tosiaan jonkin verran ja kannustusta ja hienot maisemat kaikkinensa. Ja sitten täältä löytyy ihan hakemalla tämmöinen tieto, että ultrajuoksu.fi-sivulla siellä on ollut 2016 joku suomalainen porukka. Ja täällä joskus on mahdollista juosta niin ultrajuoksunakin, mutta se oli vissiin kerran. Ja lopetettiin 2012, että olisi voinut koko 300 kilsaa juosta putkeen. 2015 voittaja, joka käytti aikaa yhteensä 18 tuntia, keskivauhti oli 3.15 kilometrivauhti, eli aika hurjaa tykitystä on ollut. Ei tosiaan GPS-kelloja silloin ollut käytössä. Tässä näkyy ainakin jonkun vuoden ne pituudet, eli että jos Trondheimista lähtee, niin olisi 103 kilsaa eka päivä, sitten 65, 93 ja 82 kilsaa. Niin kuin noin kokonaispäivien pituudet, tai päivien pituudet, joissa on tosiaan useita osuuksia. Vaajakosken kuohu on osallistunut, täältä löytyy ihan googlettamalla tietoja. Ja Suomen Urheiluliitto, en tiedä oliko tässä sitten, ei löytynyt enempää, mutta sähköposti täältä löytyi tuolta ihan hakemalla Tommi Ekblomin kutsu tästä tähän maantiejuoksukisaan. Tähän Suomen joukkueen poserauskuvaan päätän tämän katsauksen. Tästä vähän näkee, että aurinkoinen keli ollut silloin Trondheimin torilla vasemmalta lähtien, niin Vesa Erojärvi, Juha Vesala, Konstantin Kutilainen, Jari Jaakkola, Toni Paunonen, Ari-Pekka Lassila, Michel Schmidt, joukkueen johtaja, sitten on Jaakko Herranen, Viika, Juha Vesala, tuossa Marko Vaittinen, Teppo Syrjälä ja Arto Yläkotola. Eli tämmöisellä porukalla oltiin silloin 2004 kisassa mukana. Jos löydät tuloksia jostain, niin voit laittaa mulle osuusaikoja tai jotakin. Tosiaan vuoden 2004 St. Olavsloppet kisasta. Suomi oli kakkonen. Sen tällä porukalla, mitä äsken esittelin, ei netistä tahdo enää sen verran vanhoja tuloksia löytyä, niin jos jollakin on paperilla tai jossakin arkistoissa, niin pistä tulemaan, niin voi vaikka tähän YouTube-videon tänne alaosaan laittaa sitten näitä osuusaikoja ja tämän tyyppisiä tietoja, mutta tämmöinen pyyntö, jos vaan löydät tai osaat netistä etsiä vuoden 2004 tulokset, niin pistä mulle tulemaan. Ei tosiaan muuta tällä kertaa kuin hyvät päivänjatkot. Jäkla vidare, för nu ska vi hänga med in i målgången här. Här kommer finske löparen, men han verkar ju verkligen pigg och fräsch. Ja, men här har Norge ytterligare en gång visat otrolig styrka på den sista sträckan. Vi är uppe i 1.40 här nu i distans. Och detta från alltså en tid som vi tog förut här vid en minut. Tänk på att man sprungit från Östersund ända hit och ändå är det bara ett par minuter som är mellan dem. Här hejas och hurras från finska landslagskompisar.